Silivati seilaa ja supituaa, me ollaan Kurahara veljekset. Naisia ei katota me ollenkaan, kun ei kiinnosta semmoset. Miten niin vai miten se oli? Taivaalla lentää lintu vai mikä se oli? Metsässä kasvaa puita vai mitä oli? Älä! Portsari sanoo menee ulos vai mihin se oli? Silivati seilaa ja supituaa, me ollaan Kurahara veljekset. Joo! Töitä me ei tehdä ollenkaan, kun ei kiinnosta semmoset. Mitä ne semmoset oli, hä? On mahtavaa juua kalia vai mitä se oli? Istua joskus vessassa vai missä se oli? Lääkäri hoitaa vaivat vai mikä ne oli? Silivati seilaa ja supituaa, me ollaan Kurahara veljekset. Jukolauta, että meitä naurattaa kaikki tavalliset ihmiset. Vai mitkä ne oli? Teuvo! Tuo oli mahtava tuo ovulaatio vai mikä se oli? Kato lähti nikaamaan irti vai mikä se on, hää? Selvä, en oo. Kiitti vai mikä se oli? Ei siinä mitään.